On todella hienoa, kun Wetteroffin talon remontti on viittavaille valmis. Enää ei ole jäljellä kuin holvisali, mistä tulee varmasti kaupungin kaunotar. Ja siihen uuteen sisäänkäyntiin tehdään vielä koko Palokunnan kadun Wetteroffin talon mittainen patio. Itse asiassa ensimmäinen osa remonttia alkoi jo 2011 ja valmistui kesällä. Ja nyt valmistuu toinen osa ja tämän jälkeen voimme ylpeällä mielellä esitellä koko taloa niin meidän talon vuokralaisille, luovien alojen yrittäjille kuin kaikille meidän asiakkaille. Itselle niin kuin tärkeitä mielikohtia täällä on tosiaan tämä vanha kutomo, missä on jätetty tätä vanhaa patinaa näkyviin lattioihin ja värit on saatu onnistumaan oikein hyvin. Me ollaan Wetteroffin uusia yrittäjiä ja meillä on täällä koruverstas, tehdään omaa tuotantoa. Ja pidetään korukursseja. Tämä Wetteroffin talohan toimii meille tosi hyvin, koska tämä on tämmöinen vanha ja tunnelmallinen ja kultasepän ala. Ja meidän työvälineetkin on niinku tämmöisiä melko ikääntyneitä ja hyvin pitkään käytettyjä, niin tulee semmoinen hyvä fiilis ja työhuoneella niinku semmoinen mahtava niinku ajaton tunnelma. Elämä on remonttia. Täällä se on nyt konkreettisesti ollut näkyvissä, että tämä on mun kohdalla nyt vissiin kolmas remontti ja nyt on lopultakin sellainen tunne, että tämä on viimeinen remontti. Kaikessa niin kuin, tuskassa niin on se hyvä puoli, että siellä hämöttää jotain niin kuin upeata. Ja onhan tämä todella ainutkertainen paikka Hämeenlinnassa. Ja mä luulen, että kun aina puhutaan, että keskusta köyhtyy ja näivettyy, niin tämä jos mikä niin toimii vastavirtaan. Ja mä olen ihan varma, että tästä tulee hieno juttu, kun tämä rakennus valmistuu. Remontin lähtökohtana oli tietenkin se, että pyritään säilyttämään talon henki, kaikki vanha, kaikki tarinat, mitä täältä löytyy. Koska talo otettiin irti kaikesta muusta kiinteistömassasta, se käytännössä tarkoitti se, että meidän piti rakentaa koko talon tekniikka uudelleen. Eli tänä päivänä meillä on täällä uudet sähköt, uusi lämpö, uusi vesi ja ennen kaikkea meillä on uusi hissi. Sen lisäksi olemme tehneet paljon tilamuutoksia, jotta olemme saaneet lisää toimistotilaa luovien alojen yrittäjille. Remontin myötä saimme noin 8 uutta toimistoverstastilaa ja pintoja on sitten remontin myötä uusittu, jotta meillä on hyvä valaistus ja kaunista pintaa. Sen huomaa kyllä, että täällä on aivan fantastisen näköistä valosaa ja ihanat värit ja kauniita interiöörejä ja ihania asetelmia ja kaikenlaista. Ja kyllä nyt tänne kelpaa vieraiden tulla.